Tervetuloa seuraamaan Susiraja Open 2022 toista kierrosta Outokummun radalla. Meillä täällä selostamossa on Nivalaisen Ville ja Piirosen Pasi. Joo, tässä Susiraja Openia järjestetään nyt toista kertaa tällainen ja Utre ja Outokumpu on meillä ratoina. Kyllä vain ja perinteisesti on heinäkuun viimeinen viikonloppukisa järjestetty ja tällä kertaa neljässä lohkossa pelattiin 13 luokkaa oli edustettuna ja 150 pelaajaa noin mukana. Joo, tässä on pelaaja esittely. Ensimmäisenä meni tuossa toi Jaatisen Toni ja Joen liitokiekkoa ja Obsidian Diskiä edustava pelaaja. Toisena kärkikortissa tässä Vuotilaisen Miika Joen liitokiekosta. Kolmantena esittelyssä Pakarisen Kasperi tuolta Deep in the Forestista Kuopiosta. Discmanian pelaaja. Kyllä. Ja sitten Kesosen Samu Joen liitokiekosta vielä neljäntenä. Eli aika kova setti on tässä meillä kärkikortissa. Kyllä, mielenkiintoinen porukka on kasassa ja kohta nähdään miten lähtee homma käyntiin. Kaivoksella ollaan siis tässä toisella kierroksella kärkikorttia seuraamassa ja ykkösväylä tämmönen 90 metriä kori on tuolla kummun päällä. Tyypillisesti ehkä fore heitetään tähän väylään. Kyllä, fore ja jonkun verran näkee myös rystypuolen antsaa. Toni lähtee aika lailla ylivakaalla kiekolla vahvalla foreilla. Olikohan jopa putteri, minkä heitti tuonne. Nätisti on korin alla lähes. Tää pitäisi olla tämän tason heittille aika tämmönen suupala. Mut tää näyttää omituiselta, että Vuotilaisen Miika ei heitäkään upsia. Tässä lähtee niin kuin jotakin hämmentävää. Rysty. Mut hienosti menee. Tää Miika on piilotellut tätä salaista asetta kyllä nyt pitkän aikaa. Tässä pitää ottaa mies puhutteluun. Sitten Kasperi mallaa sieltä foreen. Pikkusen tämmönen kosteinihke keli näyttää, että sattaa vettä tuossa noin. Eli jonkunlaisia lisää haasteita on radalle saatu tona päivänä. Kelihän näyttää mitä mainiolta, jos miettii mitä ennusteita oli tälle viikonlopulle, että jatkuvaa sadetta ja 15 metriä tuulta, mutta onneksi oli keli vähän suotuisampi. Joo, ei näin haittaa ainakaan tätä porukkaa, että ihan millihommia. Kyllä. Kaikilla. Ja Samu sitten siinä neljäntenä ja forea lähtee Samultakin. Tuo on semmoinen suhteellisen reilu toi gappi, mutta siinä on pari puuta, jotka voi tehdä tuosta elämästä vaikeaa, mutta kaikki nämä kyllä selvittää tämän hienosti. Kyllä, ja ensimmäinen putti tuohon rinteen päälle, niin se aina pikkasen kuumottaa, että se pitäisi melkein osua tai sitten se rollii. Joo, ei siihen, no voihan siihen seiftata, mutta ei ehkä näistä matkoista, mutta sitten paluputit on tosiaan semmoisia kaseja ja kymppejä herkästi. Noin, Miika korjasi siitä siistin birdin korttiin. Ja kyllä tässä oletetaan aika lailla starframeä kärkikortilta, että vauhti on ollut ihan hyvä jo tuossa ensimmäisen kierroksen aikana kaikilla näillä. Tonilta tutut rutiinit ja... Pahasti ei näytä tuulevan tuossa noin ainakaan vaikka kori on korkealla. Ajain. Alarautaanhan se otti. Minnekä saakka meni kiekko? Tuosta voi käydä aika pahastikin tuommoisessa, että kun pystyyn tulee tuohon rinteeseen, niin no, selvinnee kohta. Näytti kuitenkin lähtevän sinne turvallisempaan suuntaan. Mites Samu? Samullahan on tainnut olla ihan perinteisesti aika hyvä putti. Kyllä, varmaa puttaamista ollut. Hermo rauhallinen kaveri sillä, että ei hötkyä kyllä tuolla raivatessa eikä putaatessa. Jotenkin semmoinen rauhallinen olemus välittyy tuosta tekemisestä aina. Hyvä keskittyminen on. Tyypillistä Samua. Ja se meni hieman ylös. No, tuosta korjaillaan kyllä pari mitä ilmeisemmin. No ei se Toni kovin kauas kuitenkaan mennyt. Olisiko tässä tämmönen kamera jännä? Voisko olla? Tuollaisia vitosen putteja pojat pistää ensimmäisellä väylällä pelteihin, niin
Voi siinä olla semmoinen. Ja tietysti tuo kostea keli, niin voi tehdä vähän semmoista pientä kankeutta. Noin, sieltä varmasti paluputti sisään ja pari korttia. Kasperi lähimpänä tässä avausten jälkeen. Pitäisi olla Kasperille kanssa aika lailla, ei kun laitella vain. Noin. Kaksi pirkkoa, kaksi paaria. Näin, siltä se näyttää, että kun Samu laittaa tuosta vielä ton paariputin sisään, niin päästään seuraavalle väylälle. Joo, tosiaan. Oletin, että Samu jo laittoi tämän, mutta ei laittanutkaan vielä, vaan ehkäpä laittaa. Kyllä laittaa. Vähän ylös meni toikin. Aika tuonne ketjukannattimiin kiinni, että nyt vähän ehkä pitäisi tähtäntä säätää alas. No ehkä siinä, kun joutuu vähän ylämäkeen puttaamaan, niin tekee mieli pistää tuonne ylös. Joo. No mites kakkosväylä? Mitä sä heität tähän? No kyllä se rysty on minun peli tähän. Eli toi ensinnäkin miettii, että mennään mandojen välistä ja tuota oikeita reittiä. Sieltä menee semmoinen maltillisesti kääntävä rysty. Joo. Ja Miika lähti vasurilla rystyä. Joo, tämä on vähän ehkä semmoinen, että tähän on vaikea varmaan fore heittää. No upsi heittää. Upsi heittää, että sen verran pitäisi päästä tuonne vasemmalle. Kasperi lähti. Vähän muottaa sekin, kyllä. Mutta se otti sillä takana olevaan kuuseen, joka aika monesti kerää tuommoiset kiekot, jotka lähtee vähän liian laajalta linjalta. Joo. Se menee aika lähellä tätä keskipuuta, se oikea linja. Joo, ei ollut kaukana tuohon ensimmäisiin koivuihin osuminen kanssa. Toni lähtee ehkä tämmöistä vähän perinteisempää reittiä, etunurkan reittiä. Kyllä, siinä kivistoppa, se olisi muuten korilla varmasti ollut. Tässä on itsellä monesti vaikeuksia. Tuossa keskellä on semmoinen joku härsepuu, mikähän liekkää, niin tuntuu, että se olisi niin ottavalla paikalla, että siinä olisi hyvä olla kori. Mutta joo, se pitää pikkasen matalampana pitää siinä kohdassa, että pääsee sitä oksien ali pujahtamaan. Ainakin itse olen huomannut, että mieluummin heittää matalamman sitten. Kyllä on niin koivuhakuisia heittäjä ollut pari tässä, mutta siinä se tuo sama alkaa olla ihan sitä, että näkyy jo korille asti. Kyllä, sinne sama kuusi oli tiellä. No niin, nyt nähdään Miikan paluu pelikirjaan. Kyllä se vaan tehokas väline on siinä. On hyvä vastakierre, kun se maihin tulee, niin se ei kauas pompi sitten. Se ei hirveitä yllätyksiä kyllä yleensä aiheuta. Siinä on pikkasen puuta, että tästä linjasta niin putin tiellä, mutta perusmetsäputtaja. Kyllä. Aika hyvän näköinen roikutus. Kyllä. Tosi korkeana hyssenä. Eipä tuosta tuon parempaa voi oikein tehdä, että se on bonaari, jos toi menee sisälle. No näin se monesti on, tuo näytti puu niin lähellä korjaa olevan. Että se Samu, korja ei ihan tästä kuvasta näy, mutta varmaan sillä kympin vähän yli. Tuosta on pikkasen yli kymppi todennäköisesti korille. Se jäi vajaaksi, mutta se on nosteluhommia sitten tuosta jo. Joo, tuossakin Samun puttaus suunnasta vähän tuo alamäki viettää, että sinne ei halua hirmu korkealta mennä korista ohi tietysti, niin ehkä semmoisia puolittaisia. Siinä vähän weak sidelta Tonilla ulos, mutta pitkiä putteja nämä kaikki. Ja Miika pisti yli. Tässä ei pöydejä nähtykään tällä väylällä. Vähän semmoista alkukankkeutta taitaa olla tälle kierrokselle. Tämä oli kuitenkin iltapäiväkierros. Oliko, että kolme aikaa alkoi tämä kierros sitten? Että aamulla oli jo yksi kierros pelattu. Joo. Utrassa sitten siinä syönnit ja siirtymät tänne Outokumpuun. Toivottavasti on ollut kuivat vaihtovaatteet siinä sitten, että ei ole ihan
samoilla tarvinnut kierrokselle lähteä, jos on kastunut. No, sieltä siivoiltiin koriympärys ja sitten kolmosväylälle. Minusta tämä on aika vaikea väylä, tämä kolmonen. Sillä toi vastarinteeseen heitetään, voi heittää rystyä, foree, mutta suoraan edessä oleva autti tulee. Se tulee peliin. Todella nopeasti peliin, että se on niin kuin saatava tosi hyvällä tatsilla. Tuosta ennen tuo takana suoraan takana näkyviä koivuja, niin täytyisi jo feidata ihan hyvissä ajoin. Joo, koivuthan jo autissa. Ne on jo autin puolella. Muistan, kävin. Tuosta näyttäisi hyvältä näyttäisi. Näyttää tosi hyvältä, kyllä. Siinä oli ehkä semmoinen oppikirjamainen heitto. Jonkun verran näkee myös rystyheittoa tuohon oikealla näkyvään pienempään käppiin. Muun muassa itse yritän sieltä aika usein, kun kämmentä ei niin hyvää ole. Niin. Olipas erikoinen, Tonilla ihan pystyhyssä käytännössä tuo fore. Ja sukelti tuohon 6 metriin. Lähes nostolle, todella hyvä heitto. Varmasti, että ei ole taka-autti pelissä. No ei varmasti ole taka-autissa, että sikäli fiksu, mutta en tiedä yrittikö ihan tuota reittiä. Mutta Toni onkin Tonnin pelaaja toisin kuin me. Kyllä. Samu tulee kanssa hienosti ja kyllä tämä näyttää aika helpolta kuitenkin näillä kavereilla. No niin, Miika lähtee uksia, koska oikealle tarvii saa feidit tai skipit. Niin Mitäs? Oho, sieltä tuli nyt taitaa rollia kiekko. Ilkeen näköinen poltu. Jäikö pelin puolelle? Ei tainnut jäädä. Kyllä sieltä vaan markkerin kanssa tullaan. Joo, olipas häijyrolli. Kyllä, näytti kyllä, että se on pelialueella ihan hyvinkin, mutta nousi kiekko pystyyn tällä kertaa. No siitä helposti korin alle ja... Noin. Olipas tutun näköinen kiekon lentutus. Oliko tuttu kiekko? Oli hyvinkin tuttu kiekko, sen verran ylivakalta näytti. No niin, Samu naalataanpas tämä nyt sitten. Pitkä keskittyminen, kaikki fokus puttiin ja siitä keskelle. Aika napakka tuommoinen rannenveto tuonne loppuun. Syvältä lähtee tuolta harjen välistä tuo putti ja sitten pitkälle työntö vielä ranteella. Kestää varmaan tuulessa tuo samun putti kanssa aika hyvin. Mites Kasperi? Kasperikin paljon on pelannut täällä meidän joilitukikon järjestämissä kilpailuissa ja radat on varmasti tuttuja. Kyllä. Tuttuja ja hyvännäköistä tekemistä on. Siitä kanssa varma pöydi. Toni sitten sieltä vähän etäämmältä. Ei oikein taida olla kuin... Se on se vitoinen. 5 metriä ehkä kyllä. Perus nostoja näille kavereille nämä matkat. Noin. Ja Miikalle jäi semmoinen pikku nostelu siihen, mutta taitaa valitettavasti sen open kautta se bogi tulla. Joo, oliko pirkot muille ja Miikalle nelonen ympyrällä? Sitten mennään nelosväylälle. Tämä on semmoinen erikoinen lyhyt. Siinä taas mandoportista pelataan läpi ja kori on tuommoisen pienen tasanteen päällä, jossa on sitten OB:tä heti korin takana ja rinnettä vasemmalla. Joo. Itse heitin tämän pikkusen pitkäksi tuossa kisassa splinterifurella. Ja varmaan aika moni lähtee just putterifurea tähän heittämään. Myös nähdään kyllä rystyäkin jonkun verran, mutta itse kanssa pelaan tämän forella. Joo. Itse ajattelisin, että rysty herkästi feidaa tuonne outtiin. Outtit, sillä haetaan niitä outteja ehkä vähän turhankin. No kyllä se enemmän sitä outtia haastaa, mutta Siinä oli kyllä hieno tatsi heitto Tonilta. Nyt
joo, sitten tietysti kun on umpiryystyheittäjiä, niin heitäpä siinä foreen silloin. ei se lähde aina. Tässä on just ne metrit itselle, mikä on siinä kämmeneen just semmoinen passeli, että ei paljon ton pitemmältä. Onneksi. Niin no heitetäänhän tähän myös rystyä sitten. No kyllä, mutta se on vasuriryystynä, niin. Se on vähän niin kuin turvallisempi. Ei Miika ihan tyytyväiseltä näyttänyt, mutta ihan hyvinhän se tuli. Ihan hyvä paikka on, mutta tietysti olisi halunnut olla tuossa missä Toni. Kyllä, kukapa ei. Tässä on mielenkiintoinen puttipaikka. Tässä on kuitenkin semmoinen 80 matkaa ja autti tuolla takana. Joo, rinnettä ja autti. Se voi hyvinkin mennä tuota yli 10, jopa 20 metriä, kun se oikein huonosti käy. Mutta siinä ei ollut kyllä kiekolla mahdollisuuksia mennä ohi. Hyvän näköinen putti. Hikee vähän tässä pyyhkiä otalta, että jännä paikka. Kyllä se saattaa vähän jännittää. Miika joutuu polvelta pistämään. On niin pitkä mies, että tulee nuo oksat eteen. Mutta varmasti. Ja ei kun keskellä. On harjoiteltu palviputitkin. Kyllä. Ja Samu sieltä. Näyttää kosteutta olevan. Pölisee ilmassa tulla sitten vielä pussukat. Kyllä. Kyllä, hyvä ja tehokas tyrkkäsy taas kerran. Siinä tuli sitten kierroksen ensimmäinen Starframe. Elähän vielä sanoo, vielä on yksi. Onko näin? Katos, missä Toni on. No, se on. Kyllä mä melkein sen spoilisin, mutta joo. Jos käden mitta riittää, niin yleensä se laitetaan. Ja siinä kiristellään. Siitä lähtee kierros hyvin liikkeelle. Joo, sitten mennään vitosväylään. Eli tää on semmonen loivaa ylämäkeä. Jotenkin semmonen, no aika perusheittohan tässä pitäisi olla. Mando pikkusen härnää siinä alussa. Mut sitten toi OB on aika tiukka kuitenkin tuolla sitten oikealla puolella. Kyllä, siinä on se pituuskontrolli oikeastaan avainasemassa. Että sitä ei saa liian pitkäksi heittää missään tapauksessa. Ja se on aika ahdas tämä kärki jo täällä. Mut toi Kasperilla tuli ihan hienosti tuohon rinkiin. Oho, Toni lähtee foreen heittämään tähän. Tätä vähän harvemmin on itse nähnyt ainakin. Enpä nyt kyllä muista, että olisinko nähnytkään. Onko tuo putteri, midari, mikä toi on? Joku aika nätisti ylikääntävä asia. Mutta näköjään heitto on harjoiteltu. Voisin heittää noinkin. Kyllä. Sallittua. Vallan mainio heitto. Semmoinen aika perusheitto. Lyhkäisiä väyliähän nämä on tässä molemmilla radoilla näille kavereille. Kyllä. Sillä, että, nyt mentiin Mandon väärältä puolelta. Siinä ilmeisesti vähän jäi kiekko viipyilemään käteen. Ja Miika palaa sitten upsiavauksiin. Joo, nyt saattaa olla vähän nopeammin pyörähtävä kiekko varmaan. Ja onpa ihan autirajassa sekin. Että joo, se toi asfalttialue oli tuossa tauolle OB:ta. Joo. Samu jatkaa tropparilta. Joo, se tuo kosteus saattaa olla välillä semmoinen, että siinä ehkä puristaa kiekkoa enemmän, niin siitä saattaa tämmöisellä kelillä vähän noita lipsuja tulla tai grippareita sitten sen suhteen. Ja enkä tiedä, että se näyttää puun oksat heilua aika voimakkaasti välillä, että olisiko siinä jotain myös tuulen huomioon ottamista, että lähdetään. Meneekö? Oi, mikä tyrkkäsy oli, mutta Näytti pitkään, että menee, mutta ottiko oksat sen verran vauhtia pois? Joo. Määrämittainen. Ja Kasperi pistää hienosti. Kasperilla aika hyvä vauhti päällä tässä tällä kierroksella, että paljon on vihreitä korttiin kerennyt tuli jo muutaman väylän aikana. Jonkunlaista statementtia alkaa kirjoittelemaan tässä. Tonilla kanssa ihan nostohommia.
No, se oli varma pöydin. Loput siivoilee kanssa koriympäryksen. Samulle OB:n kanssa se nelonen tähän väylään. Miika nostaa kolmosen korttiin, kyllä. Muille pöydit. Sitten mennään Outokummun yhdelle signature väylistä, eli mennään väylälle 6. 127-metrinen par 4. Heitetään tuommoisen tunnelin läpi. Tuulitunnelin. Se on nimenomaan tuulitunneli, että vaikka heittopaikalla ei tuule ollenkaan, niin tuolla tunnelissa saattaa olla tuuli ihan mitä vaan. Kaikille semmoinen kuuma vinkki tähän, että kun olette heittämässä tällä radalla, niin kävelkää tiiltä 20 metriä eteenpäin ja kokeilkaa siinä, mikä se tuuli on. Että se on täysin eri tuuli heittopaikalla. Ja siinä otti tunnelin rakenteisiin, että tuossa vasemmalla kulkee noi kiskot, niin se on toi pelinpuoleinen kisko on OB-raja tässä väylällä. Ja se hieman kuumottaa kyllä heittäessä aina, varsinkin jos oikein käden rystyä lähtee hakemaan. Joo, tässä on muutenkin sitten vähän näitä vapautusalueita. Tuolla on tuommoinen vähän aamuotoinen häkki tuolla tuon rakennuksen takana. Sillä on vapautusaluetta. Ja nämä kaikki näkyvät portaat on myös vapautusalueena. Joo, eli pikkusen on semmoisia kinkkisiä jatkopaikkoja sitten siellä sillä väistetty näillä, mutta on ne silti siellä esteenä heittäessä. Mutta toista tällaista väylää ei Suomessa varmasti ole. En ole ainakaan itse vielä päässyt semmoisen törmäämään. Tämä on hyvin tyypillinen kämmen avaus ja näyttää tulevan pitkälle. Saatto tulla jopa pikkasen liiankin pitkälle. Tuuli liian pitkälle. Ei, tuolta ei pääse millään korille. Siinä. Ehkä pienellä upsinepillä. Ja Miika kattorakenteita hipoen ja sinne. Ja tosi alivakaalla kiekolla upsi ja pyörähti sen verran nopeasti tuo kiekko ilmassa. Kyllä. Ja sitten on Samu vielä. Nähdään vielä rystypelikin. Joo, tässä on kaikki mahdolliset meillä nyt. Aika alivakaalla. Ja yrittiköhän korille? Ei ehkä ollut ihan semmoista. Ei ehkä ollut. Mutta todennäköisesti pelasi alivakaalla, että saa tuon autin pelistä. Mutta olisiko ollut siis se vastatuulen hönkä tuossa? Että meni varmaan aika lähelle nyt vapautusaluetta. Kyllä. Ja täällä tarkistellaan ilmeisesti, että mikä oli autti ja mikä on, onko kiskot vai onko pölkyt vai? No joo, ennenhän pelattiin niin, että noin pölkyn päät oli autin rajana, mutta kun ne on eri mittaisia ne pölkyn päät, niin se ei oikein ollut semmoinen järkevä, kun tuo kisko kuitenkin on kohtuullisen suora tuossa. Niin ihan hyvä, että se on suora. Kyllä, kyllä. Joo. No siitä näyttäisi kuitenkin kämmenelle avautuva jonkunlainen väylä. Toki tuolla nuo vaijerit sitten vielä ennen koria näkyy. Ne yllättävän helposti niihin kiekko osuu. Joo, se ei jousta kovin paljon, kun se tuohon kiekkoon ottaa. Et se lyö kyllä alas. Aika nätin näköinen heitto. Kyllä, ja aivan juureen. Ei toi pensas haittaa tuossa enää mitään. Tuosta pääsee. Joo. Samu on täällä tämän kiikun takana. Mikähän tämä oikeasti onkaan, mutta joku. Pitäisi melkein olla kaivosalla ihmisiä, että tietää, että mihinkään tuommoista on voitu tarvita silloin aikanaan täällä. Että joo, no sitä onneksi ei tarvitse. Tarvii vaan tietää, miten kiekkoa heitettiin. Samu ties. Se oli hienosti. Ja Miika ties kanssa. Joo. Aivan nosteluhommia. Nyt nähdään, että pääseekö Toni pikkasen. Kyllä se vähän pikkasen iikeliä pääsee sitä hakelemaan. On siellä pikkuinen tuommoinen postiluukku. Kyllä. Varmaan pikkusen niin kuin tekisi mieli pistää tuosta oksia alta se tuonne. Joo. Oliko sillä muuten velipoika kädinä äsken? Ihan niin kuin olisi Tero virahtanut tuossa vieressä. Keltainen sadetakki päälle. Onpa mielenkiintoinen puttipaikka. Kyykky Antsa hyppy putti. Se oli just sellainen. Syöksy perään. Joo, tämä on ehkä tämmöinen signature move. Kyllä. Tuo, jos heittää liian pitkälle, niin joutuu tuommoisen tekemään. Joo. 10 metriä lyhyempi, niin ei olisi tarvinnut. Kyllä. Mä rupean treenaamaan kanssa kyykkyhyppy antsaputtia. Joo. Joo, tässä ollaan jo niin lähellä kaikki koria, että ei joku nosta pois ja suunnata katsetta sitten seuraavalle väylälle.
joka onkin semmoinen vähän avoimempi tapaus. Vielä Toni sieltä. Hyvin se tuli tuolta läpi. Kyllä tämä on tämän tason pelimiehille, niin kaikki muut, no pari on jo, voisi sanoa, että pikkuinen pettymys. Birdie on mitä yleisempi tulos. Et niitä eagleekin tulee. Joo, tälle välille kyllä. Joo, tässäkin tuli kaikki pelaajat hienosti tuota kolmella heitolla sisään. Joo. Ei, nyt ei enää kilistellä. Liian tavallista on ottaa Starframea. No jos ei muuttu heti tavanomaiseksi ensimmäisen joo. jälkeen. Just näin. Jees, siinä heitetään sitten avoimen yli tasan 100 metriä suora heitto, mutta tilaa on nyt sitten mennä kummalta puolen haluaa, joko vasemmalta tai oikealta, ihan miten tykkää heiton. Tämä näyttäisi menevän aika hyvin. Joo, aika tyypillinen tuota heitto rystyllä. Rystyllä vaan joko suorana tai pikkuhyssessä. Tuo nyt karkasi vähän liikaa. Liian kova käsi oli lisäksi. Kyllä, sinne on. Siitä kärsii koko kerrostulos. Sen verran puita jätetty korin ympärille, että ei aivan liian helppo. Joo. Isoja hyssejä nämä kaverit kyllä laittaa tuonne menemään. Että... Tämä otti siihen lähestulkoon tässä saman kuusen, no toiselle puolelle sitä kuusta. Joo. Tuosta nyt tekee. Tämä on mahdollista tehdä jo pöydin hyvinkin. Mitäs tekee Miika? Valtavan korkea. Ja korin taakse. Ja mikä nyt, rolli. Huhhuh. Se on siellä... Ysiväylän tiillä. Nyt on Miikalla ollut parit aika pahat rollit tässä joo. kierroksella. Ja... Nyt ei ole kyllä Fortuna ollut puolella. Ja Samu näyttää hysselinjaa. Tämä näyttäisi aika hyvältä. Joo, no se tuli kyllä ihan määrämittaisena. Pari puuta, mutta ei pitäisi olla mikään este. Miikalla on kyllä tässä enemmän tavaraa nyt. Joo, välissä. Joutuu pelaamaan nyt ne puitteen yli. Oi. Se putosi melkein. Korin pohjalle. Kasperi polvelta. Ilmeisesti jotain edessä on, kun joutuu vähän kurottelemaan tuonne Antsan puolelle. Pikkasen vasemmalta ohi. Tonilla olisi siinä nyt iskun paikka. Kasperi ottaa ilmeisesti paaria, jos saa seuraavan sisälle. Ja tästä pikkusen tuonne yläpesään meni, mutta vähän mallaakin siinä kädellä, että ei ollut ihan tyytyväinen tuohon heittoon, vaikka sisälle menikin. Ainoastaan heitetyt heitot merkitsee pöydikorttiin. No se on hyvä, että analysaattori pyörii samalla kuitenkin aina heittojen kyllä. jälkeen. Ja Miika sieltä. Samu laittoi. Eikö Samu oli todellakin, joo, Miika oli lähempänä. Tummiin pukeutuneet herrat, niin menee pitkät miehet sekaisin. Kasperille siellä, kolmonen. Siellä takaviistossa veljekset näköjään tekee jonkunlaista fysioterapiaa samalla kun muut siivoo koriympyrystä. Siellä ravistellaan oikeinkään hauista. Olisiko tullut liikaa pullisteltua kameralla? Terava on tällä hetkellä ulkomailla pelailemassa. Joo, samaan aikaan nyt kun tässä selostusta tehdään. Kyllä. Kasi väylä. Tää on aika jännä. Tyypillisesti me kuolevaiset heitetään tuohon rinteen päälle ensimmäiset heitot. Nämä ihmiset lähtee ehkä heittämään vähän pitempään heittoa. 100 metriä riittää, kun heittää tuonne, no minnekä Toni, tuohon suuntaan. Ja se on oikeastaan just siinä, mihinkä itsekin toivoisi kiekon laskeutuvan. Eli tuosta näkee korin ja tuota pystyy vähän sitä korin takana olevaa rinnettä pelaamaan pois. Joo, korin takana on tosi jyrkkä rinne ja sillä autti, että siitä korista ei ole montaa metriä auttilinjaa. Tuonne mitä enemmän oikealle heittää, niin sitä pienempi, tai niin kuin sitä isompi kulma sieltä on heittää. Isompi kulma. Tosi kyllä. ison kulman taakse joutuu heittämään, kyllä. jos heittää tältä vasemmalta, mutta niin kuin suorempi lähestyminen on tuolta oikeasta lajasta. Samu lähtee sinne pommittamaan kansan, mutta ehkä pyrkii pikkusen vielä pitempään heittoon. No joo, se meni siihen, jo katos näin kätskemiltä nähdään, että tuli jo rinnettä alas hyvän matkaan. Tässä oikein kova ketis pystyy pelaamaan kyllä kohtuu helposti tuonne ihan alas asti ja lähelle koriakin jo, mutta
Joo, siinä sitten pitää lähteä melkein haastamaan tuota vasenta laittaa, ja siellä on sitten boostoa taas vastassa, että jos ei riitäkään heitto sinne asti, niin siinä on sitten kierreltävää. Ehkä nykyisellä ei ihan niin paljon, mutta muinoin siellä oli semmoinen ture, että se no kyllä halua. Siinä edelleenkin sitä riittää, että se on tota valintoja, että lähdetkö hakemaan sitä eagle-mahdollisuutta vai pelatko sen kohtuu helpon birdin pois. Mika pistää upsia, mutta Kasperi laittoi kyllä melkoisen siivun tuossa edellisessä. Kyllä. Aika hurja käsi on kaverilla. Jäikö se Miika pikkusen nyt tuonne vasempaan reunaan? Tässä nyt nähdään toi Tonin paikalta hyvin, että... Vähän näyttäisi taas tutulta kiekolta. Katsotaas. Tää on tosi kinkkinen lähestyttävä. Pitäisi saada jarraamaan tuohon aika nopeasti. Ja todella hyvin. Kyllä. Ennen korja alas ja pomppukorin juureen. Aivan täydellinen lähäri. Tää on jännä paikka. En ole koskaan nähnyt, että täältä lähestyttäisiin forella. Siihen se jäi myös tuosta melko heti ton näiltä paimista kuvaaja oli kuvaamassa, niin siitä lähtee aika jyrkkä rinne. Ja siinä on sitten OB:t pelissä heti, ja Miika joutuu rollilla tulemaan sieltä. Joo, on sinne sen verran runkoa pystyssä tuolta päin, että sinne ei kyllä halua mennä, että ainoa vaan tuonne oikealle avaukselle. Ja Samukin on ihan hyvillä mestoilla tuosta. Ei tästä voi yrittää oikeasti, no ei siinä ole mitään järkeä, että pakko on vaan lay-upia tehdä alle. Sekin jättää vähän lyhkäiseksi. Fiksu peli. Fiksu peli siinä, nimittäin tuossa rinteessä, kun puolivälissä se OB-raja kulkee, niin jos se pyörähtää sinne, niin se todennäköisesti on sitten OB-laja. Miikalla on tässä varmaan kanssa aika pakollinen lay-up. Ei tästä voi yrittää oikein. No pystyy yrittämään. Pystyy yrittämään. Mutta suhteellisen riskaapeli. Kiltin hipsu antoi kyllä tuo puu. Kyllä. Voi olla, että olisi mennyt alas, koska puuhipsusta sitten otti korihipsun ja... Ei ottanut ketjuhipsua. Ei ottanut. Siinä Samu keskittyy birdiputtiin. Kyykyssä valmis hyökkäämään ja sitten mennään. Kyllä. Siitä taitaa olla enää niin kuin nostelut jäljellä. Aha, siellä oli ilmeisesti kiekko siirtynyt jostakin osumasta, korjattiin. Tarkka paikka. Sade on ilmeisesti loppunut tässä vaiheessa. Siellä on vähän kampetta kevennetty takki ja lähtenyt sateenvarjot supussa. Ja... Sitten mennään väylälle 9. Heitetään semmoisen loivaan alamäkeen vasemmalle oikealle kaartuva. Siinä korin edustaa niin kuin on tämmöinen OB-alue. Tämmöinen niin kuin lampi. Lampi kyllä. Niin se on valinta. Heitätkö sen verran vajaaksi, että oot siinä rannalla tällä puolen vai lähdetkö yrittämään yli? Ja Toni valitsi, että nyt heitetään varmasti tuohon OB-alueen eteen ja siitä korinalle ja seuraava koriin. Joo, tässä on se on se tyypillinen peli, että joku kevyt fore tuohon ennen auttia. Ja sit tässä jouduttiin miettimään teidetten kesken ennen kilpailua, että tarviiko tuo takana oleva tie laittaa autiksi, kun sinne oli joku nuori kaveri käynyt vetämässä melkein tielle tuonne niin 50 metriä korin taakse. Et hurjia käsiä löytyy sitten, että millä pääsee kyllä tuonne sitten, että jopa vaarallisen pitkiä käsiä. Kyllä. En tiedä, mihinkä tämä kehitys kehittyy. Se, kohta on se 200 rikki tässäkin lajissa. Just näin. Lähteekö Kasperi yrittämään korille asti? Rystyllä lähtee painamaan ainakin. Että... Siltä näyttäisi, että nyt mennään perille asti. Käänti, mutta taisi jäädä peliin. Näyttää, että valkeita tikkuja siellä päin vielä on, mutta ehkä ei mennyt ihan auttialueelle. Joo, samaa mieltä. Todennäköisesti jäi pelin puolelle vielä. Mika laittaa perusvarman upsin. Vähän jäi lyhkäiseksi sekin, mutta eipä siitä ole kuin toinen samanlainen heittää. Kyllä.
ja sen pitäisi olla... Jaha, mikä rollipäivät jatkuu? Olipas todella ikävä. Ja vielä vähän ton kuusen taakse tuonne. Nyt on pikkusen huonoa tuuria ollut Miikalla ehkä noissa... En ehkä tunne tuota upsiheitoanatomiaa ihan silleen hyvin, että miten monessa keisissä tuo rollaus on noin vahva, mutta vähän vaikuttaa, että huonoa tuuria on nyt ollut myös. Puhuttiin siitä lammesta. Tänä vuonna näyttää olevan vähävetinen kesä tähän mennessä, kuin aivan kuiva. Joo. Joo. Toni on pikkusen täällä härseen takana, mutta eipä näytti, juuri vaikuta. Että... Näytti olevan mukavasti tilaa ja viidessä metrissä. Rupesiko satamaan taas, kun sontikat auki? Tää taisi olla vähän semmoista auki kiinni jumppaa silloin tää kierros. Tai koko päivä. Päivä vähän semmoista, että laitoitko sateenvarjoa auki tai et, niin kohta kastuit kuitenkin. Pikkusen pitkälle skippailee. Tuossa on joku maa-aines tai tuommoinen hake ilmeisesti laitettu maahan, niin aika kovaksi näyttää tamppautuneen. Joo, ellei jopa poistunut kokonaan sitä. Joo. Et se on todella kova tuo pohja. Joo. Miika pikkusen ohi. Kasperilla olisi semmoinen, olisiko tämä joku 8? Suurin piirtein sen verran. Ja alas jäi. Joo, pikkusen alikseen. Tonilla ehkä semmoinen 6-5. Se meni keskelle. Mennäs kyllä sukelta jo läpi, mutta takaketjut jarrutti. Ja sit Samulta vielä. Pikkusen näyttää, että sormia kuivattava aina joka paikkaan. Siinä kävi kyllä nyt vähän työtapaturma. Noita ei Samulta kovin usein kyllä näe. Joo. Taisi osua tuohon alarautaan, puhas osuma, pikkusen vinossa kiekko ja eipä siinä, näitähän tulee silloin tällä kaikille meille. En tiedä, olisiko se tuo sateen alku nyt sitten pikkusen ja en tiedä, tuleksiko tuolla, kun tuossa näyttää, että nuo ketjut heiluu aika pitkään tuolla korissa että on, mutta ei tuossa tuo lippu kyllä heilu, ehkä se on vaan tämmöistä. Silloin tällöin pomppi. Siinä meillä oli etu 9. Kyllä. Siellä Toni pelasi niinku suht varmaa kierroksen alkua ja Kasperi myös hyvin ja Samu. Joo, pikkusen punaista, mutta paljon vihreitä, että vähän onpa semmoinen pehmeä rata ehkä näille kaverille, mutta katsotaan mitä siellä takaysillä tapahtuu. Kiitoksia kaikille, kun olitte mukana seuraavassa etu 9. Joo, takaysillä nähdään kohta. Moi moi. Moi.